No niin, terve Oskari ja tervetuloa tosiaan Salpaan. Tässä nyt on muutama viikko jo vierähtänyt siitä, kun oot sopimuksen sainannut ja nyt oot pari leiriviikonloppuakin käynyt läpi, niin minkälaisen fiiliksin on Salpa-urakka alkanut, toi nyt paluu kotiin? Niin, kiitos. Ihan siis hyvillä fiiliksillä. Pari leiriviikkoa ollut takana ja vähän oppinut tuntee pelaajia. Tietenkin siellä on vanhoja tuttujakin, mutta vähän päässyt mukaan siihen, että noin hyvä, että on ollut noin pari leiriviikonloppua tuossa takana. Niin, että normaalisti kun alkaa tammikuussa, niin hyvä, että on saatu vähän ennakkostarttia siihen, että kaikki on sitten kotiinpäin ensi vuonna. Kyllä. Hei, me laitettiin vähän tuossa somessa etukäteen jengille tietoa, että sä tulet tänään meidän haastateltavaksi ja siellä sä esittää vähän sulle kysymyksiä. Lähdetään vähän käymään läpi, että mitä ihmiset haluaa tietää liittyen sun paluuseen ja kenties vähän sun historiaankin. Mut lähdetään liikenteeseen ihan ensimmäisenä, sieltä oli hyvä kysymys tuolla TikTokin puolella itse asiassa, että miksi juuri Salpa? Mikä sai sut valitsemaan niin kotiin paluun kaikista mahdollisista vaihtoehdoista? Niin, no siis viime kaudella sitä niin kuin siinä loppupuolella alkoi miettiä sit vähän, että mitä ehkä tulevaisuudessa tulee tai mitä haluaisi, missä haluaisi pelata. Sit itse asiassa oltiin yhteyksissä siinä ja kerroit, mitä niin kuin on ajateltu, että Salossa tullaan tekemään seuraavalla kaudella. Se kuulosti omaan korvaan siltä, että kiva, että joku lähtee tekemään sitä Salossa. Ja sitten se jotenkin niin kuin siinä kauden jälkeen vaan tuli semmoiseksi ajatukseksi, että haluaisi lähteä mukaan ja olla sitten nostamassa myös Salpaa ykkösen jossain kohtaa. Kyllä. No sitten yksi kysymys, mikä tuli sieltä, terveisiä Janne Hirvensalolta, suurelta Tepsi-fanilta ja terveisiä myös hänelle, että mitä sä tuot tullessasi Salpaan? Mikä on se, mitä sä itse niin kuin näet, että Oskarin mukana tulee sinne joutsilaumaan? Niin. No ainakin toivottavasti hyvän pelaajan ja sitten tietenkin aika paljon kokemusta siitä, että mitä se sarjatason vaihto on. Et kuitenkin noin vuodet tuossa Tepsissä oli semmoisia, että tuli nousuja ja tuli putoamisia, mutta toivottavasti taisi sen niin kuin kokemuksen niistä nousuista nyt tuotua sitten Saloon. Kyllä. No sitten yksi tiukka kysymys, mikä on, ei sinänsä varmaan mikään yllättävä, on se, että mitkä sä koet, että on sun vahvuudet pelaajana kuitenkin nyt kun palaat kotiin, niin mitä sä sillä tavalla tuot tullessasi myöskin? Niin, no siis varmaan vahvuuksina on ainakin se nopeus, että mä toivon, että pystyn käyttämään sitä tuossa kakkosessa paljon. Ja myös se, että tempo siellä ykkösessä on ollut kovempi ja Veikkausliigassa on ollut kovempi, että toivon, että pystyn pitämään sen niin kuin temmon omassa tekemisessä, niin sekin on varmaan vahvuus. Kyllä. Mitä tavoitteita oot asettanut itsellesi Salpassa? Niin, omia tavoitteita vai? Mitä henkilökohtaisesti näet, että nyt kun Salpassa pelaat ainakin niin kuin toistaiseksi määrämättömän ajan tietyllä tavalla, niin. Mitä tavoitteet olet asettanut tälle nyt kotiin palulle? No, en mä mitään semmoista niin kuin määrällistä tavoitetta ole. Semmoisen tavoitteen, että mitä se sitten vaatiikaan niin kuin itseltään se, että saavutaan se nousu, niin kyllä se sitten tietää, kun on onnistunut tai ei ole onnistunut. Kyllä, just näin. Mitä sä tiesit päävalmentaja Suomperästä etukäteen? Oliko mitään hajua, että minkälaisen miehen kanssa tullaan työskentelemään? No vähän, nimen olin kuullut ja olin myös silleen tietoinen, missä hän on ollut ennen. En ole tekemisissä ollut kuitenkaan aikaisemmin. Joo. Et silleen ihan niin kuin uusi tuttavuus. Nyt sä oot tehdä sitten tämmöisen niin kuin ammatillisen itsemurhan tai ei, niin voit kertoa vähän, mitkä fiilikset niin kuin parin leiriviikonlopun jälkeen käytännössä niin kuin kolmena päivänä ollut siellä Teron treenauksessa, niin minkälainen ensivaikutelma? Ja niin, treenit on ollut hyviä, että ollaan pelattu suht paljon ja se on aina kiva pelaajan näkökulmasta, jos pelataan paljon. Sitten on ollut muutama palaveri ja mun mielestä on ollut ihan niin kuin fiksuja hyviä juttuja niissä palavereissa, että ihan hyvää sisältöä tullut. Joo. Minkälainen tempo on ollut treeneissä niin kuin viimeisen viikonloppuna? Ensimmäinen oli varmaan vähän vielä hakusta, niin kuin oli paljon testimiehiä, mutta miten toi edellinen leiriviikonloppu sujui? No niin, se ensimmäinen oli just semmoinen vähän, että siinä haettiin vielä, mutta tossa nyt viime viikonloppuna niin itse asiassa oli ihan hyvä meininki, että oli aika paljon viime kauden pelaajia mukana ja silleen, että saatiin hyvät treenit ja hyvä 11-11 peli myös, että oli jopa kaksi vaihtomies, niin sekin on aina positiivista.
Kyllä. No sitten tulee täältä ihan selvästi Oskari Jekonen, fanclubin puheenjohtaja Jami Siirtola lähettää terveisiä myöskin joukkuekaverista. Miltä tuntuu lyödä palloa uuni ensi kaudella, kun jakelu pelaa alapuolella? No toivottavasti se pelaa sitten myös. Et nyt kun se on luvattu netin välityksellä kanssa, niin toivottavasti sieltä tulee sitä palloa. Kyllä, kyllä. Ei jää vaan sanoiksi. Kyllä. Miten, kerro lähdetään vielä, tuossa tuli itse asiassa yksi pelipaikkakysymys myöskin, että joo, mikä on se sun omin pelipaikka, mitä sä koet nyt, kun sä palat Salpaa, että missä mieluiten pelaat? Niin. No siis kyllä se on siellä aika ylhäällä, että ei ehkä ihan kärjessä, mutta ehkä siinä takana tai sitten vasemmassa laidassa. Että se on vähän muokkautunut tässä vuosien varrella, että sitä ollaan käyty vähän joka paikassa, mutta toivottavasti nyt löytyy sieltä jostain. Joo, mikä olisi sun ykköstoive? No kyllä se siinä kärjen takana toivottavasti olisi. Kymppi paikalla. Niin, että siihen jos pääsisi, niin se olisi ihan haistelemassa. Mm. Kyllä, kyllä. Otetaan vielä Jannelta Hirvensalolta myöskin toinen kysymys, joka menee sitten ehkä nyt aikaan ennen Salpaa tai voillakin. Mikä on sun uran ikimuistoisin ottelu tähän mennessä? Niitä on muutamiakin. Tietenkin silloin 2016, kun oli noin karsinat Interi vastaan, niin ne molemmat pelit on kyllä niin kuin jäänyt mieleen aika vahvasti, vaikka niistä ei tullutkaan sitten nousua, mutta siinä oli kyllä koko viikon semmoinen meininki Turussa, että se oli hieno aika. Tietenkin sitten ensimmäinen derbymisten maali, niin sekin on aika siisti muista. Joo. Mikä on taas ollut niin kuin negatiivisella tavalla ikimuistoisin matsi uran varrelta? Onko jäänyt mikään kaivelemaan oikein paljon? No, tietenkin nämä aina nuo karsinat, missä sitten tulee putoaminen tai jotain, niin totta kai ne jää sille vähän negatiivisesti mieleen, mutta ei ole semmoista yksittäistä, ei tule niinku heti ainakaan mieleen. Joo. Osannut blokata nämä kaikki pojat samoin. Kyllä, urheilijan suurin valtti. Niin. Kyllä. Kuka on ollut sun suurin vaikuttaja sun uralla? Onko sulla ollut jonkun tyyppisiä pelillisiä idoleita tai muuten taustavaikuttajia? Kuka on niinku vaikuttanut positiivisesti eniten uraan? No ehkä mulla ei ole semmosia niin kuin pelaajia kauhean paljon, ketkä on vaikuttanut paljon, mutta tietenkin siellä on niin kuin valmentajia tosi paljon ihan niin kuin junnuvuosista lähtien. Et ehkä jos yksi pitää nimetä, niin silloin John Allen, kun tuli Salpaan, niin uskalsi nostaa aika monta niin kuin nuorta siihen edustuksen rinkiin. Et se on varmaan semmoinen yksi, jos pitäisi nimetä jotain. Joo. No sitten, mikä on Salpaan sarjasijoitus ensi kaudella? Tää tuli tuolta myöskin TikTokin puolelta. Niin. No kyllä se nyt ykkönen sit pitää olla, että jos sen nousun haluaa, niin sitä lähdetään tavoittelemaan. Niin, siellä täytyy olla sit. Kyllä, kyllä. Ja sitten pakko ottaa vielä Jannelta, hän tuli monta hyvää kysymystä, kiitos hänelle, niin on parikin vielä jäljellä tuossa. Eli no tietenkin tämmöinen hiukan humoristinen kysymys on tämä, että onko Turku vielä ensi kaudella mustavalkoinen vai onko se nyt sitten sinimusta tai kuitenkin edelleen? Ei, kyllä se Turku pysyy mustavalkoisena. Kävi miten kävi. Niin, kävi miten kävi. Kyllä, kyllä. Ja sitten tuossa on Jannelta yksikymmentä tavalla, että mitkä on sun mielestä niin kuin pelaajanarista näkyviin niin kuin erot Salpan ja Tepsin välillä? Niin, varmaan Salossakin aika paljon yritetään muuttaa sitä niin kuin vähän enemmän semmoiseksi ammattimaiseksi jutuksi, mutta tietenkin se, että Salossa treenataan iltapäivisiä ja sitten taas Turussa toisaalta aamuisin, niin varmaan pelaajan näkökulmasta se on aika lailla se isoin. Tietenkin siellä on paljon yksityiskohtia, mitkä on erilaisia, mutta molemmissa yritetään tehdä kyllä asiat niin kuin mahdollisimman ammattimaisesti. Kyllä. No mikä on ollut taas Veikkausliigan niin ykkösen välillä suurin ero sun mielestä niin kuin pelaajan arjessa? No se ei mun mielestä ole niin paljon ollut erilainen. Tepsissä tehtiin aina niin kuin ykkös- ja Veikkausliigassa aika lailla samalla asiat. Et siinä ei kyllä nähnyt sitä eroa, vaikka sarjataso oli niin kuin eri silloin. Joo. No ihan viimeisimpänä sitten niin kuin kaiken ulkopuolelta, kun mennään fanikysymysten ulkopuolelta niin sanotusti, niin minkälaisia terveisiä haluaisit lähettää tuonne salolaisille futisihmisille nyt ensi kautta koskee? Niin, no toivottavasti saataisiin luotua semmoinen kulttuurisalo, että käytäisiin kotipeleissä ja tehtäisiin semmoinen niin kuin tulisi mahdollisimman paljon ihmisiä mukaan tähän ja päästäisiin tekemään niin kuin yhdessä sitä nousua, että se olisi siistiä. Kyllä, ja sutkin varmaan nähdään ehkä tuolla niin kuin junnujen treeneissä ja peleissä silloin tällöin vähän pyörittämässä. Joo, eiköhän, että sitten kun kelit vähän lämpenee tuosta ja on kiva seistä siellä, niin kyllä mä siellä on paikan päällä sitten aika useasti. Toivottavasti nähdään paljon tuttuja ja uusikin tuttavuuksia löydetään sieltä kentällä. Kyllä. Hei, kiitoksia Oskari. Kiitos.